Tervetuloa kanavalle ja meillä on hyvin ajankohtainen aihe tässä. Eli tällä hetkellä on menossa Neuvostoliiton eli Venäjän. Mä sanon Neuvostoliitoksi sitä siitä syystä, että Putinin halu Neuvostoliittoon on iso, niin keskustelut siitä, että mitä NATO tekee tai on tekemättä ja mitä USA tai Eurooppa tekee liittyen Ukrainaan ja muihin maihin sen lähellä. Ja mulla on vieraana Petteri Kallonen, niin kuin kovin monesti. Onko sulla minkälaisia ajatuksia tai kytköksiä tai mietteitä tähän, vaikka tämä nyt ei olekaan sitten urheilua? Are you listening? Damn. Niin kyllä, tekisi mieli vaan sanoa, että en kommentoi yhtään mitään. Että annetaan niiden ihmisten puhua, ketä tästä jotain tietää ja kiinnostaa, mutta en mä tiedä, yllättääkö tässä enää yhtään mitään, mitä Venäjä, Ukraina ja Kazakstan ja kaikkien niiden venäjän kielisten alueilla tapahtuu. Niinpä niin. Joo, tässä viimeiset systeemithan on, että mä lyhkäisesti vedän yhteen sitä, että mitä siellä on tapahtumassa. Ensiksi nämä, että nämä neuvottelut siis Ukrainan asioista ja vastaavista, niin on nämä varaulkoministerit keskustelee Genevestä jossain vastaavassa paikassa ensin, ja ne on eilen illalla jo aloittaneet, ja hyvin synkissä ajatuksissa ne on ollut illallisella ja muutakaan kaikkea, ja nyt niillä on sitten päivä keskustelut asiasta, ja siitä ei tule mitään syystä, että Putin uhoaa koko ajan sitä, että hänen kaikkiin vaatimuksiin on suosittava ehdottomasti, ja mitään niistä ei saa poistaa, eli Latvia, Viro, Liettua, Puola, ja tämmöiset maat niin eivät saa missään vaiheessa sellaista NATO-tukea, kun ne on tähän mennessä saanut. Eli Putin aikoo niin kuin tällä tavalla torpata kokonaan sen, että mitä kukakin saa tehdä. Ja sitten käytännössä myöskin se, että Ruotsi ja Suomi ei saa, eikä Ukraina saa koskaan liittyä NATOon. Tämä on niin kuin lyhyesti alku sille hommalle, ja sehän tarkoittaa sitä, että Putin aikoo julistaa sodan, tai siis sanotaan, että se lähettää sinnekin Ukrainaankin rauhanturvajoukot, niin kuin se on tehnyt Kazakstaniin. Tämä on täydellisen naurettavaa pelleilyä jopa Putinin osalta, että hän on alentunut niin alas, että sen alemmaksi ei kohta varmaan voi enää vajota. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Seuraavaksi tapahtuu sitten sitä, että neuvotteluita jatketaan varmaan, ja NATO ja USA yrittävät neuvotella niin kuin järkevää ratkaisua, ja ukrainalaiset pelkää koko ajan, mitä sitten kaiken kaikkiaan tämä tarkoittaa ja mihin niin kuin ollaan menossa. Ja pahimmoilleen se tarkoittaa sitä, että sota syttyy. Me tehtiin varmaan kuukausi, ei, on sitten muutamia viikkoja, kun juteltiin siitä ensimmäisen kerran, että Putin menee sinne rajalle, ja se oli aivan varma siitä, että nyt alkaa jotain tapahtua, mutta ihmetteleksä, jos nyt ei kohta jotain pyssyjuttuja enemmän ala näiden maiden välillä? En mä tiedä, siis toisaalta tämähän kaikki on sitä, että Putin haluaa näyttää kansalleen, että hän on suuri johtaja, ja sen takia hän haluaa näyttää, että siellähän on talous aivan kuralla, ja hän haluaa pois näkymät niin kuin siitä, että hän ei oikeasti mukamas osaisi johtaa. Ja sitähän hän on. Hän on huono johtaja. Hän ajaa Venäjän siihen Neuvostoliitto-moodiin. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki, jotka on häntä vastaan, niin pistetään vankiloihin tai vaienetaan muulla tavoilla. Eli toisin sanoen, en mä tiedä, mitä tästä tulee. En mä toivon, että ei mene sodaksi, koska sitten koko Eurooppa menee sekaisin. Kazakstanissa soditaan jo jossain määrin, ja siellä saattaa hallinto kaatua, ja se olisi Putinille todellinen arvovaltatappio. Nythän venäläiset diplomaatit ja kansalaiset niin poistetaan Kazakstanista sen suurien levottomuuksien takia. Ja oikeasti siellähän ei ole mitään terroristeja liikkeellä, vaan kansalaisia, jotka haluavat, että eliitti pikkuhiljaa niin kuin ottaisi asiat oikealla tavalla huomioon ja eikä pistäisi omiin taskuihinsa rahaa. Mutta tässä tarinassa ketä on hyvä ja ketä on paha?
Siis, joo, hyvä kysymys. Paha on Putin, koska Putin on se, joka hyökkää, ja Putin kertoo omille kansalaisilleen, että NATO hyökkää. NATO on puolustusliitto, ja Venäjä on hyökkäysliitto. Ja tämä on niinku se suuri fakta. Plus sitten, että Putinhan valehtelee koko ajan, aina ja koko ajan. Milloin ketä enemmän? On se hyvä? Mikä on hyvä puoli? Siitä, ketä on hyvin ja ketä on pahis? Pahis on ilmeisesti Putin. Tässä tapauksessa USA on se hyvis ja Putin on se pahis, oikein viimeisen päälle pahis. Ja tässä ei tarvitse mitään lasejakaan olla siihen, että tämän asian näkee, että se on näin. Ja jopa venäläiset itse eivät usko enää kohta Putiniin, ja se on iso juttu. Mutta Kazakstan, Ukraina, onko ne hyviä vai huonoja sun paperissa? Jaa, siis sinällään niin Kazakstan, siellähän on ollut 30 vuotta diktaattori, tämä Nursulan tai jotakin, mikä pääkaupunki nimitettiin. Hän on nyt taustalla siellä, ja siellä on uusi presidentti, mutta tämä eliitti kahmii rahat itselleen. Siellä on valtavat rikkaudet ja kansa ei saa niistä yhtään mitään. Ja se on se iso juttu. Ja sen takia, kun nämä hinnat lähti nousuun, niin siitähän lähti porukka barrikadeille. Heti ensimmäinen päivä niin hinnat nostettiin pilviin siellä joidenkin polttoaineen tai jonkun tämmöisten osalta. Ja se on se paha homma. Ukraina on hyvis, paitsi Itä-Ukraina, joka on Neuvostoliiton miehittämä. Eli Venäjän miehittämä Neuvostoliitoksi. Mä sanon sen takia, että Putin haluaa Neuvostoliiton takaisin, vaikkei sillä nimellä olekaan. Mutta siis pahis Putin ja Putin. Eli se on kolme pahista, koska Putin on sen verran iso näissä asioissa. Kuulostat siltä, että sä haluaisit viettää romanttisen illallisen Vladimir Putinin kanssa. Kyllä, juuri näin. Elikkä, jos Putinin kanssa päästäisiin keskusteluun, niin sanoisit hänelle? Mä en olisi ollenkaan niin diplomaattinen kuin Sauli Niinistö. Onneksi meillä on hyvä presidentti, joka pistää kampoihin Putinille, eli ei anna sen hyppiä nenille. Ja se on se tärkeä pointti tässä kaikessa. Mm. Että tää on, mitä mä sanoisin Putinille? Mä luulen, että ensinnäkään mä en pääsisi koskaan hänen kanssaan keskusteluihin. Ja vaikka hän ymmärtää englantia, niin hän ei suostuisi juttelemaan englanniksi yhtään mitään. Ja meidän näkemykset on niin kaukana toisistaan. Ja mä uskon, että pikkuhiljaa 40%-60% venäläisistikin on sitä mieltä, että Putin on ihan P-jätkä. En viitti kirosanoja sanoa tässä. Mutta oikeasti niin, hän vie kansan ihan turmioon. Selvä. Tämä on tämmöinen story tällä kertaa. Tämä oli tämmöinen story tällä kertaa ja palataan uusiin asioihin jossain vaiheessa. Ja joku voi sanoa, että olenko mä Putin antifani tai siis Putin vihaaja. olenko mä Venäjän vihaaja ja venäläisten vihaaja. En vihaa venäläisiä, vaan sitä Putinin käsittämätöntä pelleilyä, jota hän osoittaa. Ja hän yrittää tietysti hajottaa Euroopan ja hän yrittää pistää Euroopan ja USA ja Naton niin kuin sillä tavalla, että ne olisi nöyryytettävissä ja alas, ja hän hakee itselleen tämmöistä arvovaltaa siihen omaan tekemiseensä, ja näyttäytyy siihen, miltä hän näyttää omien kansalaisten silmissä, ja sillä tavalla hän sumuttaa niin kuin omaa kansansa, mutta tämä tämmöinen pitkä vuorotus tähän. Ei mitään, se oli ihan hyvä selventää, jos jotkut epäilee sitä, että sä olet aivan Venäjän vastainen, niin ehkä se ei ole niin yksinkertainen asia sitten kuitenkin. En mä ole Venäjän vastainen, enkä venäläisten vastainen. Venäläiset on ihan hyviä tyyppejä kaiken kaikkiaan, mutta tämä hallinto on korruptoitunut, niin kuin on Kazakstanin hallintokin korruptoitunut. Mitä tässä lähiaikoina tapahtui, niin mä summaan sen verran, että Kazakstanista tulee jonkinnäköinen katastrofi joka tapauksessa. Siellähän on 5000 Venäjän joukkoja ja panssarivaunuja ja kaikkea. Että se on se surullisin homma. Ja sitten toinen homma on, että Ukrainassa saattaa ruveta tapahtumaan kanssa ja Ukraina pistää hanttiin. Ukrainalaiset eivät oikeasti ole
Putinin ystäviä eikä Venäjän ystäviä, koska Venäjä yrittää alistaa Ukrainan. Ja vieläkin Ukraina on katkera siitä, että ne väkivalloin veivät Krimin. Niinhän Eurooppakin on, että sille ei vaan voi mitään. Mutta tällaisilla evästyksillä tähän, pistäkää kanavaa tilauksia ja kertokaapa kommentteja. Ja toivottavasti saadaan jotain venäläisiäkin tähän kommentoimaan näitä asioita. Sun pitää laittaa otsikko venäjäksi. Se voisi olla, joo, se voisi olla kova juttu, mutta en mä sitä taida kuitenkaan tehdä. Kiitoksia kaikille ja palataan uusiin juttuihin jossain vaiheessa. Moi. Yes, morjes. Are you listening? Damn.